Mä oon Mikko Ranninen, projektipäällikkö ja pyöräliikenteen suunnittelija Sweco-ympäristöstä. Aloin opiskella maantiedettä, niin ensimmäisenä vuonna mä sain siellä sisällä kuulla mahdollisuudesta, että voisi opiskella myös kaupunkiympäristöä ja rakennetun ympäristöä ja sen suunnittelua. Ja mua on aina kiinnostanut kaupungit ja se ympäristö, missä me eletään ja se on rakennettua ympäristöä, se ei ole pelkästään luonnon ympäristöä. Ja se, että sitä suunnittelemalla, niin, että voidaan tehdä siitä myös viihtyisempää ja parempaa, niin se tuntui ihan mielettömältä mahdollisuudelta. No, pyöräliikenteen suunnittelijana mä suunnittelen niissä projekteissa hyvää pyöräilyinfraa ja sitten lisäksi kaupunkipyöräjärjestelmä, joka on nyt avattu Helsingissä muutama vuosi sitten, niin sen, missä ne kaupunkipyöräasemat on, joista pyörän saa lainata ja pyörän voi palauttaa, missä ne sijaitsee, niin se on mun suunnittelemaa ja meidän tekemään. Jos esimerkkinä ajatellaan kaupunkipyöräasemien sijoitteluprosessia, niin ensin mä viettään viikonkin tietokoneen ääressä ja just paikkatietoa hyödyntäen, niin mietin potentiaalisia asemapaikkoja, missä voisi olla kysyntää. Sitten sen lisäksi pitää käydä tarkistamassa maastossa, että onko se paikka sopiva, miten se pyöräasema asetettaisiin sinne, onko siellä tarpeeksi esimerkiksi auringonvaloa, koska se toimii aurinkoenergialla ja tämmöisiä tosi teknisiäkin yksityiskohtia. Mä näen mun työnjäljen tai kädenjäljen tuolla kadulla. Mä itse asiassa koko aika, kun mä kuljenkin siellä, niin mä oon tavallaan kuin töissä. Mä mietin niitä ratkaisuja, että miten tää voisi olla paremmin tai mikä tässä on hyvin. Ja kun mä näen esimerkiksi tämän kaupunkifillarin tuolla kulkemassa, niin tulee aina hyvä mieli siitä, että onpas mahtavaa, että porukka pyöräilee. Ja niin mulle tärkeintä työssä, että mä saan olla osana kaupunkia ja tehdä kaupungista paremman paikan olla. Et se tunne, kun mä tuun joka päivä töihin, että tästä tulee taas parempaa yhteiskuntaa ja parempaa kaupunkia, niin se on tosi tärkeä ja semmoinen, että tällä on oikeasti merkitystä.